Herkkutorin ympärillä se meidän juttu on, se on kaupassa valmistettu ja pakattu. Perusideahan on siis meillä se, että me pyritään tarjoamaan niin kuin alkuviikkoon semmoista arkista ruokaa, eli me käsitellään kaikki tuore liha niin kuin itse. Eli meillä tehdään lehtipihvit ihan alusta pitäen omiin käsiin ja jauhetaan jauhelihaa. Eli sitä arkiruokaa ja sitten loppuviikkoon pyritään tuomaan vähän semmoista juhlallisempaa ja niin sanotusti niin kuin hauskempaa sitten lisää vielä siihen niin kuin arkeen, että ei ole pelkästään niin semmoista tasasta arkista nättöä, vaan että pyritään myös tuomaan vähän semmoista, mikä piristää sitten aina tuolla asiakaspinnassa. Me ollaan kauppiaina, koetaan, että me ollaan osa tätä yhteisöä. Ja ruokakauppa on meidän intohimo ja me toivotaan, että se meidän intohimo välittyy tälle yhteisölle ja tuo tämän ikään kuin tämän yhteisön yhden puuttuvan osan, että me voidaan tuoda se meidän osamme parhaalla mahdollisella tavalla tähän yhteisöön. Ensisijaisesti meidän kaupalla on kuitenkin se periaate, että me suositaan niin kuin kotimaista. Se on niin kuin hyvin tärkeää. Mulle henkilökohtaisesti merkkaa hirveän paljon se, että mistä se liha itsessään tulee. Lapsiperheäitinä tietää, että arjessa on paljon haasteita ja tarvii nopeita ratkaisuja ja sitten miten varautua seuraavan päivään, niin sitten tarvii varata sinne jääkaappiin semmoisia helppoja arjen ruokakomponentteja, mistä pystyy nopeasti valmistamaan niin kuin tilanteen vaatiessa ruokaa seuraavalle päivälle. Kun ajatellaan ruoan raaka-aineita, niin mihin se meidän juttu kulminoituu? Lehtipihvi maustevoilla. Nopea, helppo, valmiiksi mietitty. Suomalainen arkiruoka.